No niin. Tehdään nyt fotovideo. Yes. Joo. Mentäisikö jo pelaa? Okay. Ja maali ole. Ihan hyvä. Aloittelijalle. No. Katsotaan seuraavaksi skillei. Skillit on seuraavan. Näytätkö uuden vielä? Ihan näkynyt. Ihan hyvä semmonen. No niin, valmis? Ihan ok, ihan ok. No niin. Testataan mihin Niko pystyy puskemaan. Mut Niko, ennen tätä mä haluan näyttää, että sun naama näyttää enemmänkin joltain Hesburger Jonnalta. No ok. No, otetaan uusi. Tarjoilijan taidot menee vähän. Hup. Ihan hyvä, ihan hyvä. No niin, nähdään seuraavasta. Nyt tehdään niinku semmonen rankkuskapa. Kumpi voittaa niinku tämmönen sanottu niinku, mikä vois sanoa, lopetus. No niin, Jerry, valmis? Mä en enää osaa rankkuun. Se on kamerankaan vaikeeta. Niin, ja nyt katsotaan mihin mä pystyn. Meni vähän uuteen. Otetaanko seuraavaksi? Okei. Oot sä valmis? Hitsi tuuli! No tuuli vähän häiritsee. Ei, tyhmä tuuli. No on sun vuoro kumminkin. No niin, meni vähän pieleen ja vedottaa meni vähän. Mutta kuitenkin. Joo, näkyykään näistä vedoista edes mitään. Ihan hyvä torjunta. Se on. Katsotaas mihin nyt mä pystyn. Näitä vetoja ei varmaan. Selvä. Nää. No, suvu. Katsotaas mihin mä taas, jos mä saan nyt edes maaliin. Jes, mä voitin! Noin. No niin, nyt katsotaan, että